turvapaikan rakentaminen. Jokaisen ihmisen elämässä tulee vastaan tilanteita, jossa tarvitsisi itseluottamusta tai rohkeutta tai jotakin muuta sellaista ominaisuutta, joka voi tuntua, että ei olisi sillä hetkellä käytettävissä, vaikka käytännössä kaikki ominaisuudet on jokaisen ihmisen käytettävissä jokainen hetki. Mutta se voi tuntua siltä, että näin ei olisi. Ja usein tässä tilanteessa myös sitten nämä sisäiset tuntemukset muodostuu ihmisen todellisuudeksi ja käytännössä estää sitten oikeita tekoja tai jotta saisi haluamia tuloksia tai jotain muuta vastaavaa. Yksi semmoinen hyvä tekniikka, ehkä se on sitten mielenhallintatekniikka tämmöisten tilanteiden varalle, on niin sanottu turvapaikan rakentaminen. Eli ihan samalla tavalla kuin eläimellä voi luonnossa olla reviiri ja monilla ihmisillä on muutama seinä ja katto pään päällä ja sitä sanotaan kodiksi tai asunnoksi tai taloksi ja yleensä tämä on sen ihmisen fyysinen turvapaikka, jossa kokea turvallisuutta ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja tietenkin on sitten monia tämmöisiä perhetilanteita, joissa näin ei ole se tilanne, mutta ei niihin nyt. Semmoinen henkinen turvapaikan rakentaminen tehdään ajatuksissa ja sen voi tehdä rukouksen tai meditaatiohypnoosin kautta käytännössä lähteä rentoutumaan ja palauttaa mieleen joku semmoinen paikka, jossa on oikein hyvä olla. Se voi olla todellinen paikka, se voi olla keksitty paikka, se voi olla elokuvissa tai kirjoissa nähty paikka, tai sen paikan voi luoda itse ihan kokonaan. Se voi olla kesämökki, oma makuuhuone, mummola, pyramidi, vuori, kaukainen tähti, se voi olla mikä tahansa se paikka. Ja kun lähdet ajattelemaan sitä paikkaa, niin kuvittele se oikein tarkasti, oikein kirkkaasti omassa mielessä. Ja jos tällä hetkellä näet sen paikan kauempaa, niin mene lähemmäs. Jos se näkyy mustavalkoisena, ajattele siihen värit. Jos näet itse siinä kuvassa, mitä ajattelet siitä paikasta, niin mene vieläkin lähemmäs. Mene niin lähemmäs tai niin lähelle, että tunnet, miten oot itse siinä paikassa. Et enää näe itseäsi siinä paikassa, vaan oot itse siinä paikassa. Tämän jälkeen ota aistit käyttöön. Kuvaile itselle tarkasti, mitä näet. Jos se paikka on vaikka joku vuoristomaisema, niin onko siellä polkuja? Minkälainen se maasto? Mitä siellä näkyy? Onko se huippu, keskikohta vai vuoren juuri vai mikä kohta se on? Tämän jälkeen aisti, mitä ääniä sieltä kuuluu. Kuuluuko sieltä kannustavaa puhetta, lintujen ääniä,
Muista, siellä voi kuulua mitä tahansa sinä ikinä haluatkaan sinne laittaa kuulumaan. Mutta usein, jos me luodaan tämmöinen paikka, niin sun ei tarvitse tietoisesti edes välttämättä alussa lisätä sinne mitään, vaan ne turvalliset olosuhteet tulee automaattisesti sun mielen kautta, kun sä vaan ajattelet sen paikan. No mitä tunteita sä tunnet tuolla paikassa? Se on sun turvapaikka. Siellä on oikein hyvä olla. Mitä tunteita se herättää? Entä mitä hajuja ja makuja siellä on? Onko siellä ehkä joku tuoksu, joku tuttu tuoksu, joka palauttaa jotakin hyviä tunteita? Ehkä suussa maistuu joku hyvä maku. Tämän jälkeen voit vaikka miettiä 2-3 sellaista esinettä tai asiaa tai symbolia tuonne paikkaan, jotka on jotenkin tuntunut aina sinun mielestä todella voimakkailta, lähes maagisilta, semmoisilta, joista voi saada jotakin voimavaroja käyttää. Joillakin ne voi olla kuu tai aurinko tai leijona tai joku voimaeläin tai kauha tai pöytä tai se voi olla mitä tahansa. Jokaisella ihmisellä on elämän aikana tullut erilaisia tilanteita ja eri esineet on saanut eri merkityksiä. Ja sinun turvapaikkaa haetaan nyt semmosia esineitä ja asioita, joille on todella vahva merkitys juuri sinulle, jonka turvapaikka se on. Seuraavaksi voit lisätä halutessasi sinne turvapaikkaan myös joitakin semmosia ihmisiä, jotka sinä uskot, että pystyisi sinua neuvomaan kaikissa asioissa. Vähän niin kuin mentoreita, opettajia, viisaita. Ei semmosia, jotka tekis päätökset sinun puolesta, vaan semmosia, jotka pystyis kertomaan sinulle asioita, neuvomaan, ohjeistamaan, antaa lisää tietoa, resursseja, jotta sinä pystyt kaikilla näillä avuilla tekemään itse parhaita mahdollisia päätöksiä. Semmosia ihmisiä. Niitä voi olla siellä ei yhtään, 1, 2, 5, 7 tai vaikka 12. Sillä lukumäärällä ei ole merkitystä. Eniten on sillä merkitystä, että nämä ihmiset on semmosia, joihin sinä luotat ja joilta sinä tiedät saavasi hyviä neuvoja. No, tämä riittää aluksi. Kun saat ajateltua koko tämän prosessin läpi kaikessa rauhassa, tarkoitus ei ole tämän harjoituksen kuunnelma-aikana saada rakennettua sitä turvapaikkaa valmiiksi, vaan tarkoitus on saada ohjeet sen rakentamiseksi. Ja kyllä siinä helposti voi mennä puoli tuntia tai tunti 2 aikaa, kun sen rakentaa omassa mielessään ja käy kaikki nämä asiat läpi oikein tarkasti, oikein monta kertaa. Sen jälkeen, kun se rakennusvaihe on valmis, niin tee jotain muita asioita, arkisia asioita. Ja sen jälkeen palaa aina ajatuksissa vaikka tunnin välein tuohon paikkaan, muutaman kerran. Aina kun menet sinne paikkaan, ota muutama asia, symboli, esine, mitä siinä oli mieleen. Aisti kaikki ne asiat hyvin tarkasti. Käy vaikka jokainen aistikanava, joka ikinen kerta läpi.
Ja palauta itselle se hyvä olo, hyvä mieli, turvallinen olo, turvallinen mieli. Ja nautin vaan siitä. Ei sitä tarvitse käyttää mihinkään. Se on vaan olemassa siellä, jos sille tulee joskus käyttöä. No, mihin sitä voisi sitten joskus käyttää? Niin periaatteessa mihin tahansa. Jos olet menossa johonkin tapaamiseen, tunnet itsesi epävarmaksi, olet bussissa vaikka menossa, käy tuolla paikassa. Oo siellä 50 minuuttia ja sulla on täysin eri olo, eri mieli, mitä oli. Kaikki epävarmuus katoaa. Tämä paikka on rakennettu oikein. Jos on kovia stressitiloja, synnytyspelkoja, muita pelkoja, pelottaa mennä ihmisten ilmoilla, on tärkeä esiintyminen tulossa. Mitä tahansa asioita, johon tämmöisiä turvallisuusvoimavaroja tarvitaan, niitä varten tämä paikka on tehty. Oikein rakennettu turvapaikka on pyramidi, joka seisoo totuuden peruskallion päällä. Se ei tule koskaan sortumaan. Sinne voi aina palata. Ja aina se turvaa, aina se auttaa. Se on paras mahdollinen ankkuri, jonka ihminen pystyy elämän aikana oman mieleensä rakentamaan.